Mä oon ihan kuollut. Ota. Nope, joku kyyti. Ei vittu, menet se yli. Joo, niin mennään. Okei, se on tosi... Mitä? Mitä? Tapoin, poliisit, auttakaa. Auttakaa minun kuolevan ruumistani. Onko se palaminen? Mä tos kyytiin. Päihättääks tää koskaan edes? En mä tiedä. Okei, sä vaan katos, sit sä jäit siihen. Mitä vittu sä katos Antoni? Siin on ihan pakko. Mitä vittu on oikeesti?